Tervetuloa seuraamaan. Minä olen lääkäri Ari Miettinen ja tänään puhun N-asetyylikysteiinistä eli NAKista. Ja tutkimuksissa N-asetyylikysteiini on todettu hyödyttävän esimerkiksi hengitystieinfektio-oireet tutkimuksessa, jota itse katsoin, niin 600 milligrammaa kertaa 2 annoksella hengitystieinfektio-oireet putosivat alle puoleen verrattuna tähän placebo-ryhmään, sekä kesto että voimakkuus. Ja tästä on monien tutkimusten näyttö hyödystä hengitystieinfektioihin. Sitten hillitsee autoimmunisairauksia. Näyttänyt osoittautua hyödylliseksi hyvin monissa autoimmunisairauksissa. Nostaa lihasten suorituskykyä. Noin 15%, sanoo kirjallisuus tällä hetkellä. Estää ikääntymistä tietynlainen ultimate anti-aging-aine. Niin, Alzheimerin tautia näyttäisi estävän. Tosin tästä puuttuu vielä isojen RCT-tutkimusten näyttöjä. Toisaalta kun tämä ei ole mikään patentoitava lääke, niin varmaan kenelläkään ei ole välttämättä suurempaa intressiä alkaa tätä tekemään. Näitä asioita oli koottu hyvin oheisessa review-artikkelissa. Irlannilainen tieteellinen artikkeli. En ole kovin usein irlannilaisia artikkeleita siteerannutkaan, mutta tässä käyty hyvin tätä N-asetyylikysteiini-tiedettä läpi. Laitan tuonne loppuun linkkeinä. Esimerkiksi pölykystisiin munasarjoihin hyödyttää, lisääntymistä näyttää hyödyttävä. Sitten perinteinen käyttö tälle on tietenkin parasetamoli, myrkytysten hoito. Ja lisäksi todetaan, että tämä on turvallinen ja hyvin siedetty. Haittaja tästä ei juurikaan ole raportti. Niin, mutta myös Healthline näytti listaava 9 hyötyä N-asetyylikysteiinistä. Ja tässä käydään tätä antioksidanttivaikutusta ja käydään tutkimustietoa läpi siitä, miten tämä hyödyttää henkistä suorituskykyä ja näyttäisi estävän mielenterveysongelmia. Aivojen suorituskyvylle hyöty välittää aineisiin ja kognitiiviseen suorituskykyyn. Minun ei ole tarkoitus tehdä mainoksia. Tämä on myös, mihin tästä ei ole hyötyä, tai oikeastaan yllättävää, että ei ole. Voisi ajatella, että nivelrikkoon, siihen liittyy inflammaatio, ja siinä varmaan N-asetyylikysteiini olisi hyvä. Mutta siitä on pari työtä tehty, ja ei ollut hyötyä. Ei niissä nyt varsinaisesti niissä ollut haittaakaan, mutta kerrotaan tällaista, että ihmiset, jotka syövät N-asetyylikysteiiniä, raportoivat enemmän nivelrikko-oireita. Tämä on tietenkin korrelaatio. Tämä ei tarkoita, että se aiheuttaisi sinänsä niitä, mutta voi sanoa, että ei tämä ainakaan paranna nivelrikkoa. Ei tämä ihmelääke kaikkea ole. Ei nivelrikko-oireisiin tuskin siis vaikuttaa mitenkään. Tätä ollaan itse paljon seurannut, kun minulla on tämä synnynnäinen luustoharrastuma ja paljon esimerkiksi murtumien jäljiltä paljon nivelrikko-oireita, niin sen takia seuraan paljon tätä luusto- ja nivelrikko-tutkimuksia. Se, miksi tämä N-asetyylikysteiini on niin tärkeä, se on tärkeä myös antioksidantin lähtöaine elimistössä. Ja se elimistön tärkeä antioksidantti on glutationi, joka vastaa meidän antioksidanttikapasiteetista yli 70%. Joo, kyllä ne kasvien ja vihannasten antioksidantit ovat kyllä hyviä ja hyödyllisiä, no ainakin niille kasveille, mutta ihmisen tärkeä antioksidantti on glutaatio. Katsotaan hiukan tätä, miten tämä elimistössä toimii. Tästä kysteiinistä ja tavallisesta glutaaminiaminohaposta tehdään tätä glutaationia.
eli tätä elimistö ultimate antioksidanttia. Tästä glutamiinista ei niinkään tule pulaa, vaan tämä asetyylikysteini määrä on rajoittava siinä. Ja tämä glutatio, niin sitten tämähän toimii elimistössä niin, että tämä kerää elimistössä niitä ionia tavallaan hapettua muiden yhdisteiden puolesta. Ottaa tavallaan nämä huonot osumat vastaan muiden puolesta. Ja sitten toisaalta tähän liittyy tämä NAD tai NADP tai TPH. Tämä on tuttu monille lisäravinteita seuraaville. Tämä NAT tarvitaan sitten, että tämä hapettunut glutationi ladataan sitten takaisin pelkistyneeksi glutationiksi, joka taas sitten toimii suojakilpenä elimistölle. Parasetamoli, hyvin yleisesti käytetty särkylääke, ja monilla vanhuksilla näkee menevän koko ajan vaikka 1 grammaa 3 kertaa päivässä. Mahtaako kipu olla mahdottomasti hyötyä, mutta ongelma kyllä on, että tämä jatkuva parasetamolin käyttö kuluttaa näitä elimistökysteinivaroja. Ja toki tämä tarvitaan, jos on monilääkitty, niin tarvitaan monen muun lääkkeen metaboliaa. Eli varsinkin vanhukset ovat tämän puutokselle alttiita, tai sellaiset ihmiset, joilla on paljon lääkkeitä käytössä, tai tietty meidän ympäristö, erilaiset toksiinit, myrkyt myös tätä kuluttaa. Eli tätä voidaan tarvita nykyympäristössä ehkä enemmän. Ja todennäköisesti vaikuttaa myös vanhusten esimerkiksi sairastumisriskiin. Jos on elimistön omat N-asetylikysteinivarasto on kulutettu ihan nolliin, niin sitten kun tulee joku infektio, niin siitä ei hyvää seuraa. Tiettyä sanaa tässä ei saa mainitakaan, mutta siihen ei tarvita mennä tällä kertaa. Mutta voi olla hyötyä. En myös Antti Heikkilä oli suosittanut tämän käyttöä varsin reilun annoksella. Minä itse käytän tätä luokkaa 600 milligrammaa 2 päivää. Ja aina silloin, kun alan syömään tätä, niin syön vähän latausannoksella, että syön tuplana 1200 milligrammaa aamuilta. Ja luokkaa 6 kuukautta vuodessa syön tätä. Aloitan syksyllä ja lopetan joskus maaliskuulla. Koska etenkin talvilla hengitystieinfektioiden aikaa tätä on hyvä olla elimistössä riittävästi. Toisaalta en vitsi elimistöä opettaa tuhlaavaiseksi tämän suhteen. Eli jos tätä koko ajan syö isolla annoksella, niin todennäköisesti elimistö oppii sitä vaan enemmän tuhlaamaan, eikä sitä ole mitään erityistä hyötyä.